Se on Mikots Gamer vlog täällä ja nyt mä tekisin juustohaasteen. Monet miettii, että, ja tässä on mun kaveri siis, eli monet miettii, että miksi me tehdään juustohaasteen sille. Eihän tossa niinku mitään pahaa, mutta siis minä ja Pauli ei voida sietää juustoa ollenkaan. Ei todellakaan. Ei. Mulla tulee päänsärkyä jo siitä. Vai mitä? Joo. Eli me syödään niinku juustoa tässä videolla, minä ja Pauli ei siis voida sietää juustoa. Mulla on vielä vähäistä jalapenon makua vielä. Niin ja sitten me otetaan varmaan, jos meillä on muuten kinkkua, niin me otetaan sitä päälle siihen vielä. Se ei kyllä tule ole kivaa, mutta no mä otan tästä juustohöylän. Ja otetaan meidän viipale. Siinä. Tää ei voi päättyä hyvin, mä ei siedetä juustoa. Onks tää mulle hyvä? Eiku mä otan vähän... Tää on pahempi kuin tuo paskohaaste. No niin, mä otan tämmösen, no niin. Eli me otetaan... No niin, N-Y-T nyt. Ei vittu! Syö se! Mä en oikeesti voi sietää, melkein yljösin äsken. Mä en... Hyi saatana. Hyi helvetti. Vittu. Oli pahaa toi juustokin. Äkkiä kinkkua. Ja missä on kinkku? Sanottiin, että vittu Olderman on hyvää. Valetta! Missä vitussa on meidän kinkku tuolla? Oikein maukas maku. Haluatko pepperonia vai kinkkua? Pepperoni, koska siinä on enemmän tulisuutta. Eli otetaan pepperonia, mäkin tykkään pepperonista. Otetaan äkkiä pepperonia päälle. Miksi joka karkki ei ole tulinen? Mä tykkään poppamiehen karkeesta. Pauli, äkkiä yhdet viippalut pepperonia Mä tykkään tosi paljon poppamiehen karkeesta. Okei. Fuck's sake. Siitä. Meidän perheessä ei kukaan muu tykkää oikein. Heti parempi. Oh. Siis mä joskus siedin juusta, mutta en enää. Mä en oo ikinä. Nyt vittu toi oli paha toi juusto. Juusto 0/10. Tabaskosoosi 9/10. Älkää ikinä syökö juustoa. Se on vaihdotus. Ja tähänkin videoon mä haluan sanoa, että jos pelaatte Clash Royale, niin mut ja Paulin, tai tulkaa klaaniin. E-pisten kanssa. Ja mut löytää sen nimellä Mr. Cheddar ja ton nimi löytyy Pauli. Joo. Eli tulkaa siihen klaaniin saada vähän lisää porukkaa sinne.